Muistatko tämän sarjan? On pari asiaa, joita sä et tiennyt siitä. Rahapaija tai La Casa de Papel espanjaksi julkaistiin vuonna 2017 ilmaiseksi espanjalaisella TV-kanavalla Antena 3. Mä muistan, että mä katsoin, kun se lähettiin yksi jakso per viikko, ja mä tykkäsin siitä paljon. Espanjalaisissa sarjoissa kuitenkin on aina ollut kaksi ongelmaa. Eka, jaksot ovat liian pitkiä, noin 1,5 tuntia. Tää on aina tapahtunut Rajapaijassa, Serranon perheessä, ja toka TV-sarjat yleensä alkavat noin 10:30 illalla, ja ne kestävät aika kauan. Sen takia Rahapaijan kausissa 1 ja 2 on niin paljon jaksoja, koska Netflix päätti lyhentää niitä. Ja siitä uskon, että sille oli enemmän syitä. Tota sarja Espanjassa oli valtava epäonnistuminen. Kukaan ei ajatellut, että siitä tuliva toinen kausi. Netflix osti sen, koska just in case another one, ja se tuli kuuluisaksi sen jälkeen.